No niin, kaveri ilmoitti, että tullut tuohon Lähijärvelle ajamaan kelekalla. Ihan yllättäen ilmoitti vaan. Niin eipä osaa kiettää tuo ajoseurasta, niin lähdetään kahtelemaan, että onko se loppuun saisi oikealla järvellä.
Jostain se noin. Perkele! Siinäpä oli taas tälle päivään jotain. Ei mitään erityistä tällä kertaa. Tällä meikäläisen asualueella, kun nämä pellot on niin hyvin koluttu ja auratu vituuksi, niin eikä täällä ole mitään semmosia kummempia mäkiä. Niin ei tuommoinen pasettia tällä kertaa, vaan jotain kuitenkin. Ei muuta kuin palaillaan.